Kaikki hiippaa. Siellä kaveri. Sä et, kato, ronttu se Vahva. Ihan vahva. Vähän, ihan vahva. Kato niin joku nänni. No ihan kuumotukset. Eikä Ai ihan, vähän. jaksa. Vähän. Eikä haluta vähän koska. Vamo. Ei se auta, toi ei pääse. Mitä vittu te Mitä vittu pitää ei täällä? Älä vaikea. Porno on kyllä hienoa. Mitä vittu on suurella sun korvalla? Mitä hienoa? Oi! Ihana kunti! Ei se kalja Henkka tonne päin. Se mikä tolla on tossa. Mä ihana mies. Täällä mä silittelä ollenkaan. Toi! Siirrä tää. Siirrä tää tolle. Näin. Ai vittu! Ystävällisesti. Vittu lapsi autaa. Tuo! Joo, on hienoa videomateriaalia, mä kuvaan näitä toimia. Saat näin YouTubesta huomenna. Kaadit kaasutet. Kaadoitteko? Vain rätin tai joku. Everybody dance now. En mä tiedä, tavallaan Oot äsken pissalla ja henkilö kävi huutamaan Mäkkärät Drive-Inissä ja Foxy kävi vaan huutelemassa. Kävi skeittaamassa pikkupoikien laudalla. Ne huudettiin sotilaalle. Suomen toivoille huudeltiin vähän. Hei! Se on vähän ahdista ja niitä ottaa tuolla. Mitä on ollut vähän sun meisteri? Mä et oo vittu hakkaa. Kuuluuks tää läpi? Toi vittu läiski. Kosketaan vaan. Se loppuu toi